No niin, tervepä terve taas kaikille sinne ruutujen toiselle puolelle. Nimi on Nitro ja mä toivotan teidät kaikki oikein lämpimästi tervetulleeksi seuraamaan uutta jaksoa Astroneeria. Mitä me tehtiin viimeksi? Mä en hirveästi muista. siitä on taas hetkikö. Tätä on päässyt. Ei päässyt pelaamaan. Mä en oo vaan jaksanut kautta ehtinyt kautta. Ei ollut mitään semmoista jäätävää motia. Niin käytiin me Kainuilla. Mikä tuolla nyt oli kanssa niitä ihme alien rakennusbaskuja, niin niitä me kai viimeksi tutkittiin ja mietittiin, että mitä pitäisi seuraavaksi touhuta. Niin muistaakseni mä tulin siihen tulokseen, että mä tarvitsen, oliko se se täältä se, se oli tää chemistry lab. Niin mä sain tämän baitteina avattua. Mutta tähän tarvii tungstenia, jota täältä planeetalta ei löydy. Muistaakseni se oli silleen, että nyt seuraava keissi on sitten niinku lähtee avaruuteen, ymmärtääkseni. Onko mulla se, missä se on se large printer toi? Jos mä otan tuon irti ja kytken tuon tilalle. Ja tästä kattoisin sen, varmaan se pystyy tää, se ei ole large, se on vissiin medium printer juttu ja sit se, tässä tää vissi on. Joo, chemistry lab, elikkä siihen tarvitaan tungsten. Ja lukiko tässä mistä sitä saa? Desolo Kalidor, semmosilta planeetoilta tungstenia saa, elikkä joo, mä en tiedä kuinka suuri alus me siihen tarvitaan, että me sinne päästään, mutta anteeksi haukotteluni, täällä kai meillä on niinku, joo, small shuttle, ei tarvi muuta kuin kaksi alumiinia. Entä tää medium shuttle tarvii jo aluminum alloy. Se on kans semmonen asia, mitä mä varmaan pystyn vielä tuottaa, mutta small shuttle meillä on siihen baitikin niinku saatavilla, joten ei muuta kuin some researched small shuttle. Ja sitten tarvittiin siihen tietääkseni semmonen niinku tämä. Joo, alumiinia ja ammoniumia. Joo, no meillä on siihenkin varat. Noin, sepä kävi kätevästi. Milläs me tuotamme nuo kaikki? Täällä varmaan? Ei. Pukky large printer. Se on varmaan täällä small printerillä se siinä solid field thruster. Ammonium. Siinä mulla sitä on. Jop. Ja mitä tää on? Tuo on perse. oliko tuolla jossain alumiini? Tämä. Jep. Ja tää tarvii nyt virrat vissiin kytkää vielä. Parapim parabum, eli nyt me voidaan tietääkseni sitten tää solid foil thruster. Mä en tiedä montako reissua, mun mielestä tuo oli semmonen case, että tuo menee paskaks tyyliin niinkä tyyliin muutaman reissun jälkeen. Mä voin ottaa tämän. Pitäis mun tehdä tommosia kaksi ihan sen, se ei siltä varalta, että jos mulla menee paskaks tuo. Koska mun mielestä mä oon kun mä oon pelannut, niin tuo on joku keissi, että sillä tyliin pääsee vaan niinku yhdelle planeetalle ja sieltä takaisin. Kun sit se menee paskaksi tai jotain. Mä en muista, niin tehdään nyt semmosia kaksi ihan sen takia, koska mä tosiaan silloin joskus kauan sitten viimeksi kun mä pelasin, niin mä jäin jumiin jollekin planeetalle, kun se meni rikki. Niin mä en halua, että niinkään uudestaan. Mutta sitten tarvitaan se sukkula, mutta mitä me tehdään? Tehdäänkö me se tällä? Onpa pieni. kaksi alumiinia tarvitaan. Onks mulla sen verran alumiinia? Joo, mulla täällä. Eikö se on sinkkiä? Eiks mulla alumiinia sitten ookaan? Apparently not. No sitten kai sitä pitää käydä hakemassa. Onko tuolla metsin luolastoissa alumiinia? Ei mitään muistikuvaa, ei mulla alumiinia oo.
No voi perse, eikä se sitten autako lähtee etsimään. Niin. Käydäänpä katsomassa. Oliko tää sitä alumiinijutskaa? Ei. Mitä tää on? Kvartsia, okei, ei ollut tää. Oliko tuosta sinkkiä? Mitä tää oli? Tää oli varmaan sinkkiä. Joo. Minkälaista se oli se? Mä en muista yhtäkkiä. Onko se tuolla? Onko se tuota sinistä? Joo, no niin. Found it. Oh jee, laitetaan alumiinit tänne. Sulamaan täällä tuuleekin sen verran, että varmaan tota... Vai onko mulla tuo tuulivoima niinku käytössä itellä vielä mitenkään? Se muuten vaan saattaa olla, että ne ei ole vielä mitenkään mulla kiinni. Joo, ei. Mitäs mä noita saisin kiinni tähän meitsin tota? Ei varmaan... Tällä se on varmaan tällä tota... Small printerillä voi tehdä noita tota... Näitä, medium platformeja. Tuohon mä voisin pistää muutaman semmosen kiinni. Resiinin tarvii. Onko mulla resiiniä? Ei. No joo, ei se auta. Mäpä nopee, kun sillä aikaa nuo... Sulaa nuo tosa noi alumiinit, niin mun mielestä mä näin täällä alhaalla vielä resiiniä. Aa, tuolla on resiiniä. Onks tuolla muka on... Tuolla ei muuten, tässä ei tasano ollut ennen resiiniä. Ei muuten varmaan ollut näin lähellä. Siis mullahan oli silloin niinku ekoissa osissa oli resiinin löytäminen niin julmetun vaikeaa. Onks mä oikeesti muka missannut? Mitä tyyli katsoa myöhemmin niinku niitä, niitä vanhemmilta videoilta, että onks mä oikeesti vaan niinku missannut tämän vai minkä takia mä en niinku tätä oon nähnyt? Onks mä otan tuonne kätkeen? Ei, no. Viepä tää näin. Mikä takia mä en oo tuota nähnyt? Tuo on tossa ihan niinku käytännössä ihan vieressä. No jaa. Ei se haittaa. Nyt on resiiniä ja saadaan hakea sitten lisää taas kun tarvii, mutta pistetään muutamat tota tämmöset tota mitä medium platformeja nyt ikään onkaan siitä. Laitetaan tulemaan, niin saadaan tota pistettyä meille vähän. Mitä onks mulla kaksi tommosta? No tuossa on yksi on tulilla, mutta niinku mulla olisi kolme tossa vielä. Tommosta. Aha. Mikä täällä tärisee? Kun maanjäristys tulossa. Otetaan lisää tulemaan. Mä tarviin kaksi vissiin niinku. Tää on vähän huonolla paikalla to be honest, koska tossa on toi niinku mulla large printer on tossa, niin näin ihan valtavasti tarvis olla tässä näin nää metsin tota organic, mikä nämä nyt generaattori, mun power grid on vähän huonossa paikassa. Mä katsotaan jos on pystyn niinku tämän tota kääntää jotenkin ympäri. Jos mä otan tämän tästä vaikka irti, näin. Jos mä tämän voisin ottaa tästä irti. Voinko mä niinku tämän jos mä kytken tämän tästä pois, niin voinko mä sitten niinku, jos mä kytken nää kaikki vaan irti, niin... Joo. Milläs mä kääntelin sitä? C ja V, eikö se oli? Joo. Laitapa se vaikka... Noin. Nyt se enää pitäisi olla, se on kyllä vino kuin mikä, mutta... ei se haittaa. Niin nyt se niinku... Ei se ei oo tossa mun... Power gridi. Tai mun power gridi ei oo eessä. Noin. Ja nyt voi toivoa, että takaisin ton... Noin. Eli nyt kun mä teen se sukkulaankin, niin se nyt... Mä toivon, että sukkula ei mene vinoo sen takia, että tuo printeri on vinossa, mutta... Joo. Ap, nyt meni taas toiselle näytölle. Tää on kyllä kiva tää Astroneer, kun tää ei rajoita tätä metsin kursorin liikettä mitenkään, niin se voi mennä tonne ihan mihin tahtoo hetki pieni. Mä järjestän nuo mun ikkunat tuossa uudestaan. Noin. Näen, että kaikki on kondiksessa. Joo. Unpä kätääpä nuo. Mä voin odottaa, koska näille on mitään sinänsä merkitystä. Mun ei tarvi interaktaa noiden tota... tuuliturbiinin kanssa mitenkään käytännössä, niin ne voi olla täällä takapuolella sillä ei ole mitään merkitystä missä nää on. Siihen plärtsiä kiinni. Ja siihen viereen vaikka toinen. Jee, nyt tulee virtaa. Miksi tuo meni vinoon tuo? Nyt tulee virtaa, onko siellä mulla alumiinit tuloilla? No täällä on hyvinkin tullut jo. Siis saa mennä vielä lisää. Miks mulla on tommonen hyrrä pyörii tuossa? Pitäskö? Musta tuntuu, että mä en hirveen tarvii ite tätä näin. Jos mä laittaisin tuon tohon toiselle puolelle niinkö pyöriä. Noin. Tuottaa pahan virtaa kunnolla nyt meitsille. Joo, tuo menee ihan
suhtkot sukkilaa, kun tuollakin nuo spinnailee menemään, niin nyt on ainakin hyvin, jos löytyy niitä, ei, jos löytyy niitä researchattavia kaikkia pökäleitä, niin nekin varmaan sitten menee aika nopeasti, mutta tuo resinikki saa heittää kyllä tänne, en niitä tarvii. En oo lähtemässä varmaan tekemään minkäänlaista basea tota toiselle planeetalle ainakaan vielä. No nyt me voidaan tehdä toi, eikö me voida toi alus nyt tehdä, mä otan nuo, eikö tarvi kaksi alumiinia siihen? Älä osoittele random asioita. Tuohon tarvi kaksi alumiinia, small suitle. Joo. Siitä antaa palaa. Siinä nyt menee hetki. Niin, tarkoitus olisi vaan käydä katsomassa, että kun mä tarvisin sitä tungstenia siihen chemistry labiin. Joo. Mä nyt en oo ihan tosiaan sata varma vielä, että mitä mä sillä itse chemistry labillä teen, mutta se nyt on ainakin askel oikeaan suuntaan. Venäläinen hetki. Niin mitäs siihen aurinkopaneeliin tarviiko? Sekin olisi ihan niinkö varteen otettava voimanlähde. Missä on aurinkopaneeli? Where is solar? Come on, missä solar? Täällä se on. Medium solar on copper ja glass. Hold on. Mulla on lasia, eikö? Tuollasia, am I right? Glass ja copper. Joo, no mä nyt saisinkin tosta vissiin medium solarin tosta. Mutta, mikä tää on? RTG. Splitter, Eihän joo, mutta se maksaa aika paljon baitteja, mutta jota mulla nyt ei tähän hätää heittää, niin tuokin on valmis ihan kohta, niin jos nyt käydään eka pörräämässä siellä ihmeplaneetalla ja sitten tsekataan jotain, tehdään jotain muuta, en mä tiedä. Mutta tässä vissiin sukkulassa ei ole mulla varaa tuua mitään takaisin. Niinku mitään isompia objekteja, tää on tämmönen mihin mahtuu pelkästään niinku minä ja vain minä itse. Oho. Hup. Naisu. Eiku mikä se... Tarviiks tonne se oksygenator juttu, että se voi tuottaa happea vai? Eiku mikä homma? Häh? Mikä tossa on? Mikä toi on? Mitä se tarvii? Se mitä se tarvii sen, kun mulla on tässä tämmönen... Tämä. Se tarvii tuonne. Right? Ja unpackkää sen siihen. Yes. Hyvä, noni. Mutta... Mikä keissi? Tarviiks se sen oksygenator? Koska kyllä toi tuottaa mun mielestä happea mulle. Vai onks tää kiinnittää mun... Ei. Häh? Mikä tohon tarvii? Siinä on äsken semmonen kuva, että siihen tarvii jotain. Voinko mä ottaa sinne minkä mitä mä haluan? Vaikka joku kupari sinne. Voin. Okei. Voinko mä niinku... Enter. Voinko mä lähteä tällä matkaa, vaikka tosta puuttuu... Kun mä en tiedä mikä juttu. Siinä ihan kun se on se niinku... Se oksygenator, se onko se nyt täällä jossain? Medium kanister. Tuo. Ihan kyllä se on sun niinku tämä, mikä, mitä se näytti, että mikä siihen tarvii, mutta... Ehkä tällaista saa tuo jotain takaisinkin. En tiedä, kokeillaan, että katsotaan vielä, mikä ne planeetat oli, mitä. Desolo ja Kalidor. Tsekataanpa, että onko semmosia tässä lähettyvillä, elikkä nyt kuule, kuulkaas, vai mitä tuo näyttää, kello. Joo, jätetään... Tehdään vaan ihan vähän pidempi jakso tästä, joten lähdetäänpä avaruuteen. Hei, me lennetään. Onks mä kattoo ympärille? Voin. Nyt lagaa vähän. Yeah! Onks mä zoomaa ulospäin? Voin. Okei. Okay. Mahtavaa. Mä oon nyt niinku orbitissa. Vissiin. Joo. Onks mä lähtee niinku... muualle. Jos mä painan V-tä niinku uudestaan. Eikö se hetki, että se on niinku joo, okei. Mikä toi? Tuolta löytyy tungstenia. Nice. Mutta mä voin myös mennä vissiin tuonne. Tuonne difficulty. Jaa, tässä näkyy power, high sun, low wind. Joo, gas is none. Tuo on ikään kuin hard, very hard. Choke atmosphere, aggressive flora,
Trenchesterrain. Okei. Okay. Tuosta joku äyrinkö. Onks tää toi, eikö mikä, mitä, tää aloitaan lisää vielä. Novus. Oh, mikä tää? Vesana, medium. Joo, onks tää jotain niinku kauempia planeettoja vai onks nää niinku mun ainoat käytännössä vaihtoehdot, mihin mä pystyn mennä? Ai tuo joku, onks tuo joku uusi vielä? Glacio, joku... En mä tiedä, joku jääpaikka? I don't know. Mut tota... Täällä vissiin ollaan ATM, joo. Mut tuolta vissiin pitäis löytyä sitä... Onks se sitten Wolframite, mistä saa tehtyä sitä tungstenia? En tiedä, no siis mennään tuonne. Blast off, saatiin achievement ja sehän tarkoittaa, että use a shuttle to leave Sylva. Jee! No niin, nyt ollaan tuota vissiin tänne päästään laskeutumaan. Tuolla on joku, tuollakin näkyy tollanen. Mennään tuonne. Siinä näkyy tommonen sininen juttu. Musta täällä on useampi. Varmaan vissiin molemmilla puolilla planeettaa tai jotain. Wow, klipataanpa vähän läpi, jou! Hetkinen! Peli varmaan ymmärsi, että tämä ei ollutkaan... tämä ei ollut hyvä paikka tota laskeutua. Okei. Okei, olipa läppä. Elikkä tuo ei ole hyvä paikka, mennäänpä vaikka tuonne. Peli ymmärsi vasta myöhemmin, kun laskeuduttiin, että tämä ei ole valid kohde, niinku tässä me klipataan jonkun sisään. Tää näyttää siltä, että tähän voi jopa laskeutuakin. Vai? Jee! One small step. Mitäs se pitää sisällä se achievementti? Visit Desolo. Noni. Joo. Hypätäänpä pois. Vissi tuo riittää vielä toi. Limited full capacity, good for round trip. Eli kyllä me varmaan päästään tuolla vielä takas Sylva-planeetalle, kun se meidän kotiplaneetta nyt onkaan. Mut joo, mitäs kaikkea täällä on? Täällä on compoundia. Mut hei, mitä me nyt tarvitaan? Se oli jotain Wolf... Onko se Wolfram? En mä tiedä. Kun mä en oo ihan varma, mistä sitä tungstenia voi tehdä, mut joo. Ei kai siinä pikkusen katellaan ympärille. Voidaan sitä tehdä tätä... Ottaa compoundia pikkusen siitä syystä, että me pystytään tethereitä tehdä sillä. Ja sinänsä jos täällä nyt jostain syystä joudutaan olemaan vähän pidemmän aikaa, niin on se kiva, että täällä sitä on. Mutta resiniähän se sinänsä tarvitsee tää paikka, että täällä pystyy oikeesti niinku olemaan ja elämään. Ja tuossa on pikku paska, eikö? Joo. Kukkuu kysymysmerkki. Hirveän pitkälle nyt ei pysty mennä ennen kuin tukehutaan, mutta... Onks tää Wolf, sitä... Jota... No, kaikkia uutta materiaalia pitäisi yrittää etsiä. Mä en tiedä, onko sitä materiaalia niinku maan pinnalla vai maan alla? Se ei auta kumpi. Onks tuo ihan organikki? Kysymysmerkki. Varmaan, joo. Mut jee. Yeah. Tuolla... Ihan kun tuolla palaisi jotain. Onks siellä joku tyyliin... Kuuma lähde tai jotain vastaavaa. Kukkuu. No, paljon täällä ainakin näitä. Tässä on jotain. Paljon sit saa? 54 baittia, okei. Okay. Ei huono. Okei, okay, täällä on Solar. Ja joo, siinä on kuuma tommonen juttu. Onks mä vaan tuhota sen olemassaolon? Vissiin voin. Mä en tiedä, oliko se hyvä juttu vai oliko se huono juttu. Tää lähtee kyllä metsin mukaan. Nää ei oo ilmaisia. Meppä sinne. Happikin loppuun kesken. Mennäpä käymään täällä sitten. Mikä tää... Jasper Pawn Recreational Item. Mikä? Hää? Jasper Pawn. Mikä? Ehemet. No niin, happi loppuu pienettä. Siitä happea. Mikä eemetti se nyt oli? Voinko mä laittaa tuon vaikka tuon? Yes. Mikä? Jasper Pawn. Recreational item. Saanko mä tästä mitään niinku lisätietoa? Otan sen mukaan. Ei sitä tiedä, jos on joku... Siis mulle tulee vaan tosta jotain semmosia...
developer jotain tämmösiä inside joke -vipoja tulee tuosta, mutta en tiedä pitääkö sitten paikkaansa. Mitä tuolla joku... Ei mitään. Pitää nyt vähän päästä etenemään ja... Täälläkin on... Täällä on siinä paljon tämmösiä kuumia lähteitä. Resiiniä! Okei, mitä toi on? Se on ammoniumia, eikö? Right? Jep. Sitä me ei tarvita. Mut okei, resiiniä on. Se nyt meinaa periaatteessa sitä, että täällä voisi niinku oikeesti... tehdäkin jotain. Tänne tarvis varmaan semmosen vaan niinku se aloitushubin. Semmosen niinku... Ihan happi loppuu taas, vähän resiiniä siitä. Vielä. Mennäänpä takaisin ennen kuin... Saakeli menee aina tonne toiselle näytölle tää kursori ja sitten... Ei voi tehdä mitään, mutta kun resiniä on, niin me pystytään ensimmäisenä tehdä small printer. Se me nyt voidaan tehdä tästä compoundista. Mutta mitä se vaatii? Voiko mä lähteä etenemään vaan small printteistä? En mä tiedä. Vähän tää pikkusen niinku... Onks se vaan minä vai tuntuu... Niinku musta vaan tuntuu, että täällä loppuu happi tosi nopeasti. Tääpäs semmonen, ettei tarvi aina juosta tänne alas asti. Niin tehdään tuosta tethereitä. Jets, ja nyt voidaan teelläköys, me voidaan pistää niitä. Niin ei tarvi tulla aina täällä alhaalla käymään. Saatetaan tää semmoseen paikkaan, että se nappaa tuon hapeen tuolta. No! Tuohonko mä tarviin sen oksygenaattori, että... Tuoko ei pysty antaa happea muuta kuin meitsille? Että tethereitä, se tethere siis ei pysty levittämään sitä ollenkaan. Okei. No se... Okei. No nyt mä tiedän, mitä sillä oksygenaator-hommalla sitten tekee. Selvä, nyt olen asiasta tietoinen. Mä mietin, että se on vähän useless, jos tuosta kumminkin saa happea, mutta nyt mä ymmärrän. Now I get it. Täällä on paljon näitä ihme juttuja. Tuolla on jotain materiaalia. Sinne pitäisi päästä käymään, mutta se on niin hemmetin kaukana. Tarvitaan kyllä happea reilusti, ennen kuin päästään tuonne. Otetaan joku mahdollisimman optimaalinen reitti tuosta suoraan tuonne. Let's go! Joo, nyt kyllä ymmärrän, minkä takia se... Hetkinen. Okei, apparently, kun mä olin vahingossa klikannut mun toista näyttöä, niin mä olin laittanut ton meitsin Audacityn nauhoituksen pois päältä, niin tässä oli vissiin jokunen minuutti mennyt hukkaan tätä. Olin pölissyt täällä itekseni ilman mitään sen suurempaa. Tai olin pölissyt itekseni, eikä kamera ollut mitään sitä saanut irti, niin... Ette on missannut mitään, mä vaan täällä näin, niinku, täällä on ollut jotain oikeasti. Come on. Täällä on jotain oikeasti järkevääkin materiaalia tuolla. Mut se on vaan niin hiton kaukana. Mun pitäisi saada tästä oikeasti joku järkevä reitti tuonne. Tehtyäkö tää? Tää on niin matalalla tää meitsin pieni kolo, missä tää raketti on. Mä en tiedä kuinka paljon te sait... En tiedä saitteko te irti siitä, kun mä tein sen revelation tai suuren heräämisen siihen, että kuinka niinku... Keksin, että mihin sitä oksygenaattoria käytetäänkö. Ei pysty laittamaan noita tethereitä ei pysty laittamaan, jos on niinku ei oo oksygenaattoria. Niin sen takia tää on vähän tiukilla tää tutkiminen. Tehdään tämmönen hieno mikä tää on tämmönen? Tämmönen tunneli, niin ei tarvitse aina mennä aina ei tarvitse mennä yläkautta, niin tää säästää huomattavasti aikaa ja sitä kautta happea, kun pitää nyt optimoida tää mun reitti tosi hyvinkö. Tää happi on niin julmetun tiukilla, mutta koitetaan päästä ehjänä sinne. Kyllä mä petun kauheasti, jos ei oo sitä mun haluamaa materiaalia, mitä siihen tungsteniin tarvitsee, niin sit kyllä olen valta... No täällä on jotain kans. Mikä tää on? Mitä se sanoo? Graphite. Perkule, sitä mä en tarvii. Graffiti ihan turhaa paskaa. Mitä tää? Sinkkiä, eikö? Voi perse, mikä tää? Pallo! Mulla kyllä loppuu happi kesken.
Perkule, nyt tuli taas kyllä niin turha reissu. Musta tuntuu, että mä tukehun. Mistäköhän päin mä tulin? Auttakaa! Voi helvetti. Tuolla se mun tunneli oli. No jaa, mennään tätä kautta, ei hätää. All good, eihän mä kuole Faldemake, en kuole. Ei mitään hätää, easy. Ei ollut kumpikaan niistä sitä, mitä mä etin. Oh, mennään takaisin, jos siellä olisi oikeasti jotain hyödyllistä. Tuohon tarvii syöttää niinku organikkia. No, kai täällä jotain pikkusen kasvaa, niinku tämmöstä. Tämmöstäkö se haluaa? Ei. Se oli väärä. No just. Happi loppuu taas. Oho. Medium generator. Nice. Tää kyllä lähtee metsin matkaan. Siinä. Noin. God damn, kesti kauan. Maan alla sitä onkin. Noni. Happikin loppuu, perkule. Joo. Okei, hyvä. Pääsee hakemaan. Siihen jäi. Oh, se aika kiikkamattalta onneksi. Jos mä oisin spavrannut niinku kotiplaneetalle, niin kyllä sitten olis riemu ratkennut siitä. Mitäs täällä? Täällä on kaikkea siistiä, mutta sitä on vissiin näissä seinissä jossakin sitä wolframiitti. Tää onkaan, mitä tarvii siihen tungsteniin. Tuolla sitä nyt ainakin oli, mutta happi vaan meinaa loppuun. Pitää löytää jostain niinku parempi deposti siitä. Okei, tuolla, täällä on sitä paljon. Täällä on vaikka kuinka paljon. Mä otan nyt tätä niin paljon kuin irti lähtee. Sitten jos mä pääsen juoksemalla ihan perille asti, niin pääsen ainakin lähelle. Ja sit pystyy käydä keräämässä kaiken talta. Ja nyt loppu tilaa jo kesken. Sit mennään! Kyllä musta tuntuu, että mä nyt en ihan välttämättä hengissä selviä takaisin, mutta kun mä löydän itteni, joo tuolla on, joo, en selviä hengissä, mutta ainakin löydän itseni. Tähän minä kuolen, hyvästi julma maailma. Noni, kuolen nyt jo. Joo, ei mitään ongelmaa. Täällähän mulla on kaikki kamat tallessa. Toimis nyt. No niin, eiköhän nyt mulla on reppu täynnä wolframiittia, niin lähetäänpä alukselle ja voitais vaikka miettiä sitä kotiinpäin lähtöistä taas. Ja taas varmaan käy silleen, että ei varmaan selvitä alukselle asti. No nyt päästään aika lähelle kumminkin. Kuinka lähelle me päästä? Ihan siinä rajoilla. Oi, selvittiin, jumaan keuta, nice. Paljon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 wolframiittia. Okei. No, jospa me nyt sillä pärjättäis toistaiseksi ja tullaan seuraavan kerran tänne takaisin, tiedetään tällä kertaa missä sitä on. Miten mä menisin päästä tonne sisälle? Eiköhän myö lähetä kotia, jos me tällä samalla thrusterilla vielä päästäänkin. Lähetäänpä.
Aha. Ah, okei, no niin, eipä me olla tällä thrusterilla menossa mihinkään se leipokin sitten. No. Tiputtaudutaanpa tuonne jonnekin alas ja... Onneksi mä otin sen varathrusterin mukaan. Nyt päästään niinkö jopa oikeesti kotiakin asti. Mut täälläkin on näitä näitä. Onko niissä täysin sama niinku toiminnallisuus, mikä on niinku tuolla kotimestoillakin? Jos mä nyt nopee juoksen ja tsekkaan tämän, niin... On tää varmaan täysin samanlainen, mikä on niinku... Näyttäis ainakin siltä. Joo. Jep, täysin samanlainen. Ei me sille nyt tehdä yhtään mitään, eikä meillä ole nyt mahdollisuuttakaan tehdä sille mitään, mutta... Tietäpä täälläkin on samanlaiset menot, jotka sitten... Niin kuin, ensimmäisenä voisi priorisoida, että saisi sen hoidettua sen kotopuolessa olevat ne jutut käyntiin, niin sitten voisi tulla tänne. Mutta tuo thrusteri on paskaa. Heippa. Ja sinne uusi. Joo, tämän takia mä olin silloin, kun mä joskus pelasin, niin... Mä olin aikamoisessa kusessa, kun... Mä jäin tänne tälle samaselle planeetalle jumiin, kun mulla ei ollut thrusteria enää millä päästä pois, niin se oli vähän paskamainen juttu. Oh, mutta nyt on, joten nyt päästään pois ehjin nahoin. Siinä on Sylva, sinne mennä. No niin, sitten kun täältä löydetään vielä koti. Tuolla on vissiin koti. Sinne laskeudutaan. Oliko oikea paikka? Saattaa olla, ei ole oikea paikka, mutta no. Se leviää... Oli täysin oikea paikka. Suoraan siihen laskeutumisalustalle. Naisu. Ui, jeps. Noni, nyt on tätä shaisee vaikka kuinka paljon. Saatiin mukaan myös Medium Generator. Naisu, katsotaanpa tää... Soil centrifuge, sitä tarvitaan Carbon, miten, kun tää tarvii carbonia vai mitä se oli? Carbon. Miten sitä tehdään? Ei mitään tietoa, mutta tuo vissiin, tuo menee, tai toimii carbonilla apparently ja siitä saa virtaa, mutta kun tuommoinen mun mielestä siihen tarvii vähän vaikka mitä sen niinku, ei siinäkään sen researchaaminen maksaa muistaakseni aika paljon. Siinä. No okei, okay, alumiinia tungstenia. Nyt mä käytännössä voisin tääkki jopa sen. Mutta... Pläh! Nyt tungetaan tänne kaikki wolframiitit. Typ. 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 Ja typ. Mutta mikä on tämä? Recreational item. Näyttää joltain niinku... Muoviselta... Semmoselta ruuvin. Tai semmoselta jonkun ihme... Mutterin ruuvin kannalta. En mä tiedä. Ihan ihme värkki. Jos mä otan oksygenatorin pois, niin sit mun mielestä mä oon tetherin takkaa tästäkin toimimasta. Mutta no, mä laitan sen vaikka tuo. Se on tuossa hieno. Mä en tiedä yhtään mikä tuo on, mutta... No. Ei siinä. Mutta... Jee. Mä väittäisin, että nyt on tämän jakson seikkailtu. Mitä myös seuraavassa osassa... Lähdemme tekemään, niin ainakin nyt tuotetaan se, se chemistry lab ja sitten tsiikaillaan, mitä sillä voi tehdä. Ja niin, en tiedä, se sitten selviää, mutta olipahan nyt taas avaruusseikkailu. Tietää, että päästään vähän vaikka mille planeetalle, kun vähän voi tehdä loputtomasti noita solid fuel thrustereita, että ei ole siitä kiinni. Mutta kiitti kaikille, kun katsoitte, nähdään sitten seuraavan videon parissa, mikä ikinä selinäkään milloinkin se tuleekaan, saa sitten... Näkemisiin, heiltin väärään suuntaan, mutta kumminkin.